Moikka! Mä oon Tuomas Lyhytoppimäärä Tallinnaan sivustolta ja tänään ollaan täällä Itä-Virossa Kiviölin seikkailupuistossa kuvaamassa 6. ja samalla viimeistä Lyhytoppimäärä Tallinnaa Goes Extreme Powered by Tallinn projektin video. Täältä seikkailupuistosta löytyy Viron pisin vaijeriliukurata, joka on yli 600 metriä pitkä. Se lähtee tuolta aivan huipulta ja tuossa matkalla alas tulee parhaimmillaan vauhtia noin 80 kilsaa tunnissa. Et tähänkin voi varmaan todeta tuttuun tapaan, että lähdetään tuonne ylös ja katsotaan miten miehen käy.